etutoppari, kahdella etutopparilla nähdäkseni tässä romanialaiset pelaavat. Nyt tulee vaarallinen tilanne, Hadži ja pamauttaa pallon verkkoon. Siinä tuli kylmä suihku, kun 6,5 minuuttia oli tätä ottelua pelattu. Hadži pamautti 5. kerran näissä MM-karsintapeleissä vastustajan verkkoon pallon ja ottelu on 1-0 ja ehkä juuri tällaista alkua ei suomalaisleirissä olisi toivottu. Runsaat 6 minuuttia pelattu ja Hadži siis tuo Helsingissäkin. Bölöni, Klein ja nyt malttia yrittävät myös romanialaiset pistää tuon hyökkäyksensä. Hadži harhauttelee Rautiaisen, hyvä keskitys. Romanialaiset tulevat siihen, tuleeko tuosta toinen maali? Kyllä! Näin on ottelu ratkennut täällä Timisoarassa. Siinä tuli paukku, jota vähiten suomalaisleirissä odoteltiin tuon hyvän alkujakson jälkeen. Tässä näette esityön, kuinka Hadži keskittää tuonne maaliluukulle. Suomalaispuolustus ei saa siinä palloon otetta. Ja onko tuo sitten Mateus, joka täräyttää tuosta etunurkasta Olli Huttusen kainalon alta pallon verkkoon. Ja ottelu on numeroissa 2-0, kun ensimmäisen puoliajan maali syntyi 6 pelin